Tartarak. Sorry. Niin hyvää koksua. Tervehdys kaikille kansallisen, minä olen Teijä ja tervetuloa postivideoon. Kyllä, minä sain postia nulle tuota. Pankkai jälleen, pankkai Angel oli ilmoittanut Steamissä, että oli laittanut mulle postia ja että käy kahtoo seuraavana päivänä. Niin joo, tuo, no ihan sama. Siihen voi laittaa osoitteeseen. Mut niin tota, kävin sitten, niin kun tiistaina tuli viesti, että voi että käy kattoo seuraavana päivänä. Kävin keskiviikkona, sanoin, että ei tuo ollut tullut. No mä sit ihmettelin, että no mitä helvettiä. No mä sit tänään kävin, kun mä tossa kävin muutenkin vähän asioilla. Mä siinä samalla pääsin taas käymään postissa, niin kävin hakemaan tämän paketin ja anteeksi, olen limakurkkuinen, koska söin juuri Subwayn. Ja mä syön jotain hirveen maustista, mulla menee nimaa älyttömästi kurkkuun, mutta mä halusin saada tän nyt nopeasti avattua. Mä oon tätä jännännyt jo vähän niinku just siitä tiistaista lähtien, kun mä tota sen ilmoituksen sain. Ja mä oon oikeesti säikähdin, että taas joku 10 kilon paketti ottamassa tuolla postissa, mutta nyt tällä kertaa vaan tämmönen pieni kuori. Mä en edes tiedä mitä kaikkea täällä on, mutta täällä on varmaan jotain kaikkea jännää. No tota, mä pitää ehtiä täältä nyt ensin joku kirjeen kaltaisen. Siinähän se. Siellä on taas tämä meidän tuttu triomme. Treko, Totsik, Matsikip. Ja mitäs täällä lukee? Tervehdys ja hyvää alkanutta kesää. Tässä pikku tulijainen desuista, eipä mitään ihmeempää. PS, harmi kun et päässyt desuun ja pankkaa Angel. Joo, en tosiaan desuun lähtenyt, kun mä voisin taas selittääkin. Mä en desuun lähtenyt sen takia, että tota, kun me ei saatu sitä perkeleen mökkiä sieltä. Oli jo mennyt aikaa sitten, kun me oltais lähdetty varaamaan sitä, niin oli mennyt jo ennen sitä mökki. Ja ei löytty mitään muuta semmoista, mihin tosiaan tukolla voitu majoittua. Ja muutenkin mä nyt oon vähän priorisoinut tätä mun opiskelua, kun mulla on niin loppusuoralla tää mun opiskelu, niin tota mä en sitten voinut en sitten päätin, että en lähde, että kahtoo sit vaikka Drakoni olisi seuraava, mihin mä lähden, tai sit jos tulee joku semmonen koni tähän lähistölle, että mä voisin sinne lähteä, niin anteeksi röyhtäisyni, mutta pointtini, että en lähtenyt kesukoniin, että tota täältä näen, mä katsotaas, täällä ei oo mitään muuta, mitä mä oisin missannut, niin tota joku One Piece korttipäkki. Mä lähden tässä kahtoo, mitä siellä on sisällä. Siis niinku jos työ etten minua tiiä. Mä en kanavalla julkaise kauheemmin kyseisestä pelistä materiaalia. Mähän tykkään One Piecestä ihan tuhottomasti. Tota, no mä lähden tätä avaamaan, niin katsotaan mitä täältä sisältä löytyy. Tää on tällaista saatanallista teippiä. Oikeesti, tää on niinku niin saatanallista tää. Tää on tämmöistä halpisteippiä. Anteeks pankkaa, mä vaan sanon. Tällaista saatanallista halpisteippiä, joka ei perkele sitten millään, siis millään aukea. Ja sit kun tää yrittää niinku avata, mitä repee miljoonaks kappaleeks. Olen täysin rauhallinen, mitä tulee näihin avaamissessioon. Vittu! Mutta hei, kattokee, mikä tää on. Tää on tota, siinä on tota, siis tää on joku tota, miten nää edes toimii? Tää on muuten hyvä, niinku tää funktio tässä nähdään. Tossa näkyy vissiin. Eli mä oon nyt ihan väärässä. Aivan, tää on tämmönen niinku taulu. Tässä on niinku tää pohja. Marine. Ja siellä on baby. Boa Hancock. Merirosvo keisarinna. Pakko myöntää, että on semi-hottis tapaus. Kujapiraattien kaapparilordi. Tai kaapparilordi arvon saanut kujapiraattien kahteen. Tällaisia se nyt sitten lyyvää, niinku täällä on tämmöiset pienet nipsut, mihin sen saa. Niin sen voi laittaa tonne jonnekin hyllylle. Mäpäs itse asiassa teen niin, että mä vielä nopeasti säädän sen tohon paikalle, niin katsotaan ihan kohta.
No niin, nyt mä sain tän säädettyä. Mä en nyt vielä tee kämppävideota, joten mä en vähän näytä mun kämppää vielä hirveesti, mutta tota... Hitto paska valaistus, kiitos minun kämppäni kun olet näin huonosti valaistu. Noin vois auttaa vähäksi. Niin siinä te nyt näette, että se on tosiaan, tää on tämmönen... Fuck! Tämmönen metallinen tämä kehys, tai tämä kuva tässä, missä on meidän seksikeisarina Boa Hancock. Elikkä... Kaprilordi. Ja tota, tossa vieressä on niinku värikuva siitä. Ja... Se on tämmönen hieno. Se sopii hyvin tohon mun muiden One Piece juttujen, kun mä sanon Thousand Sunny, ja sit siinä on One Piece Unlimited Cruise 1:stä Luffy ja tosta Strong World-leffasta tuo Zoro. Se taisi olla Oblivionilta joskus lahja, ja toi Luffy on ostettu jostain konista, ja samoin taisi olla tämä Thousand Sunnykin, mutta tota, nyt siinä on sitten taas vähän lisää One Piece juttu, että mä saatan tän hyllyn, missä on nyt muutenkin kamaa, täällä on muutenkin One Piece kamaa ja tällaista, niin mä saatan tästä tehdä tämmösen, jos on amiibot tuolla puolen, niin tälle puolelle voisi tehdä One Piece tämmösen panikamajutun, tai semmosen kamaa. Kiitoksia, Panka ja Angel. Olen erittäin pahoin, että tosiaan se nyt desukoniin ilmestynyt. Katsotaan, jos mä johonkin se niinku tulee vaan tämänä vuonna, johon yhteen koniin yritän päästä, ja se on varmaan takoni. Elikkä tota... Kuten aina, niin tuota... Descriptionissa on jotkut ohjeet, miten voitte lähettää mulle postia, jos ikinä kiinnostaa semmoista tehdä. Ja tota... Eipä siinä mitään, minä olen Tse, ja me palaamme taas seuraavassa videossa, se on... Hei! Bye.